Holmes, what happened? I feel deathly. And you look it. Let me examine you. Please don't tell me that you've returned to your old habits. No niin, vatkan. The pupil Silmät. is dilated. Hengitys. The temperature appears to be normal. Pulssi. I need to concentrate and count the Huh? heartbeats. Rappuus. I need to concentrate and count the heartbeats. Jos me klikata tossa niinku, niin ainakin kun on ollut kohdalla, niin A weak pulse, around 50 beats per minute. paljon se pulssin pitäisi But olla. you're dying, Holmes. Your pulse rate is dropping. We need to get you to the hospital immediately. The antidote. Give it to me. The antidote? Testas paitaa. You mean that you're poisoned? Now. Please. Here, drink it all. Don't tell me that you did this to yourself. Hemlock and datura. I was compelled to. Holmes, imagine if I'd not returned home when I did. What might have happened? I knew that you would. Hyvä vuotto. Mr. Holmes, Inspector Lestrade is here to see you. Mr. Holmes is unable to see anyone at the moment. He is unwell. A good day, Inspector. Siis. Ah, Mr. Holmes, I'm glad to find you here. I need your help. This is a strange one. We have Eikö se brought in edellinen two ollut? young bankers from the city, sons of lords, members of the chamber, and so on and so forth. They were found stranded in a rowing boat that was drifting on the Thames. A romantic escapade with an unhappy ending, Lestrade. What? Well, yes, they were both in the buff, but what? As I said, Niin buff. And they were tied together. you are lacking in imagination, Inspector. Well, no, I'm not. No. Anyway, there was a banner flapping about in the boat with the RMS Välillä kuuluu vaan Oceanic toisesta printed on it luurista. and signed Niin se by johto the on Merry huono. Men. Niin The laska, tai siis Oceanic. Isn't that säästäväinen, the että largest johto steamer ever tulee built? vaihtamaan. Yes. Se ei ole johto kaappi. These two young banker chaps are sons of the owners of the White Star Line, the company that built it. There Tämä are on rumours näiden of korkeuden corruption. vanha johto. I'm not interested in politics, Lestrade. I'll keep it Eikö then. White Star ollut se, Here's another one that's a bit more Titanic complex Kyllä. and maybe to Kyllä, your mitä, onko liking. tämä sama White It's a murder, but we're unable to find any weapon. We haven't touched anything. It's at the Roman Baths in Strand Lane. A murder, a vanishing weapon, the Roman baths. That's for us. Watson, fetch your Tämä on hat. se hip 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 hurray. Parsat ei miten toimi. Vaihdan pädin. Noin lataat parsat kyllä latauksessa, mutta onko se nyt se, että nää ei ole lataat parit? Se on tietenkin yksi peli. Tuu pois. Eikö niiden pitäisi yli räjähtää, jos ne ei ole parista? Ja... Self discharge. Ei rechargeable. Kyllä pitäisi latautua. Ehkä niissä on loppunut sitten elämä. Latauduko enää? Se on toista vihreä. Onko lippik toista? Onko löysin tuolta? Vai not now for B? Aina katsoo, että lähteekö niistä valoa. No ei mun latauksesta tuosta. Voit äsken laturista pois. Onko ne tiukat? Pistän se matkustamaan sen sillä aikaa, niin katsotaan. Edelleen se lukee Dostoevskista. Dostoevskista. Senkin Dostoevski.
Suunnitelma tässä ei ole mitään tuossa. Arvasin, että jossain kohtaa kolahtaa lakku. Kirby. Koska ne on tullut lataukset paljon kertaa. Tää toimii. Tissit. No hei, se on roomalainen. Beautiful place. With a dreadful murder. The body of Sir Murder. Rodney Bentcliffe is still in the steam room. It has not been touched, per your usual Saunassa. instructions, Mr. Holmes. Eikö I ihan shall be sama waiting for kyllä? you here, but please hurry. Olisin tässä ihan hyvin voinut omata samalla. Are you able to identify the men who were with the victim in the steam room? Yes, the manager of the bath, Sir Gregory Gregory Pitkin! a lad from the city council, Garrow, Sir and an Gregory archaeologist by the Pitkin. name of Blinkhorn. I think the plump one, Garrow, did it. He doesn't seem right in the head. Well, we shall see. Gregory Pitkin. Onko se saanut tästä nimensä? You found no Nimen murder Jackson. weapon? No, Tässä Googlella That's why I löytyy called jostain you. muusta. all three witnesses and the Good. victim were locked in when the murder occurred, and they remained so until we got here. We even had to pick the lock to enter. I see. Was there anyone else here, apart from those gentlemen in the steam room? Yes, a Mr. Phillips. He was the one who called the police. He'll be able to give you more details. Sherlockit oli talvialessa kaikki, mutta ne aikaisemmat Sherlockit, edellisen Sherlockin vielä pelattiin, niin sitä aikaisemmat niin oli niin paljon yksinkertainen kökömän näköinen. Joo. Eikö se Any nyt ole progress, puhuttu? Mr. Holmes? No. No ei oo vielä. Pitää käydä juttelemassa sen. Apodyrterium. The steam room. Tulee käydä läpi toi. Voisi käydä siellä on se yksi tyyppi, ei ole ollut pitkin, kun se oli se toinen tyyppi, joka kanssa Se varmaan käydä juttelemassa. exitu. Joo, se mä sen. Ei ollut exodus sentään. Ei. Frigidarium. Se on kuin jää pakastihuone. Well, the steam room's on the other side, Mr. Holmes. Juu. Ei teekö tän olla. Ota, miksi se pillitsi? Niin, no se oli se, joka Good soitti day to you, poliisille. Mr. Phillips. Käydä My juttelemassa. name is Sherlock Holmes, and this is my colleague, Dr. Watson. Would you be so kind as to answer our questions? Certainly, See. sir. Please tell us Hey, the Joey chain of Axel. events from the start of your day. Everything that you can remember. The slightest detail may be of importance. Detail. Very well, sir. I came in at 6:30 this morning, and I opened the baths. I made sure that the room was clean, and I prepared the towels. The brazier was still burning. There was a fire burning all night. Yes, Sir Gregory Silly ordered me to light the brazier follow- yesterday. follow- It takes some time until the room is fully Yeah. heated. The gentleman had a meeting at 9 o'clock this Sir morning. I Gregory wanted everything to be perfect. Pitkin. Meidän koko Mitä keskittyminen For menee 20 siihen. minutes when I suddenly heard shouting. I ran to the door, but it was closed. I couldn't open it. So I ran out to the street to call for the police. One constable came up, and then there were others, and they picked the lock. Then Inspector Lestrade came along, and he told us that nothing should be touched. Light jotain. Helletään tosi niinku... Ja mitä tossa on. No se on niinku, että fastidious on... Siis se mitä se huomaa on, mikä se oli se starched color. Ja sit se siitä päättää, että fastidious. Niinku tossakin oli silleen, niinku, että leikkaa... Että se niinku, Scissor cut. niin, ja itse leikattu, niin se siitä, niinku, että no se on... Elää yksin. Tiny button. Tai että sormuksen sisäpuoli on... Chester City.
Did you receive any other Ottiko? visitors this morning? No one. Until these gentlemen arrived. Sir Gregory was the first. And then, while we were discussing work details, Sir Rodney and Mr. Blinkhorn arrived, and Mr. Garrow followed. What happened after that? I waited until they'd all entered the steam room, then I returned to the hall. The changing room door was open, so I should hear Sainko if they needed penkkiin anything. enää se on, että You would have heard if someone No had kiva kun entered or kerrot sen, left the että se steam room. penkki ränkkyy. Certainly, sir. Aina reikki- These doors make a lot of noise. Mä ajattelin, että joku olisi ajatellut, että mä olisin oppinut istumaan. Evidence. Me ohitetaan sitten keskustelu kyllä. Tää nyt nää Edelliset. 2, joo. Souvenirs. Miksi? Jotkut ottaa. Joo, mutta ei, mutta sitten miksi tässä pelissä on tämmöinen mahdollisuus, että noi on sellaisia, mitä on pakko kerätä, että pääsee eteenpäin. Tässä on 4 tarinaa tässä pelissä. Hei, tuolla oli... Search the crime scene. Mennään sinne Steam Room. Saanko mitään fiksua What should we sattua? do next, Holmes? Ei joo. The steam room's on the other side, Mr. Holmes. Hattu puuttuu. Otetaan sen kotiin. These clothes belong to one of the suspects from the steam room. Hienot näitä tämmöiset. Oh, Clothes belonging Mä to oon se, one että of the monissa suspects. peleissä katselin just niinku, että minkä merkkisiä autoja on tai muuta niinku täysin irrelevantti. no mut sä nyt aina katsot minkä merkkisiä ailuotoja. Kyllä, mutta et vastaus niinku saattoi mennä monta hetkeä niinku kattelee ihan vaan niinku. Champagne for a special occasion. Tippuko ulos? Hops. Siinä on mun mielestä joku niinku siinä alemmassa. An ice bucket to keep the champagne chilled. Korkki on paikalla. Unopened, it was intended to be enjoyed after the steam session. Pakkaa. Se ei ole merkittävä. Expensive clothes belonging to one of the men from the steam room. Tää ei ollutkaan enää mikä se nyt on? Suspect. Tää oli vaan Ja se on se... Se oli täällä. No right point, niinhän se oli. No. Lord Holmes. Ah, death with a peculiarly Roman piquancy. Like the Can't one be you close. almost had an hour ago. Let us varmaan forget niinku about that. tavallaan yksityiskohta tai tämmönen niinku. Tapo. Niin. Tätä podia vielä katsotaan vähän. Ympäriltä ensin. Tää on policeman. Mr. Holmes? Tuleeko kuuma niissä vaatteissa täällä? Täällä on aika lämmin kuitenkin. Niin, että kalsarit koti. Pitkin. Ei oo kyllä yhtään sen näköinen. Tää voi olla Brasier. The That brazier will is still be- burning. The heat here is extreme. pitki, niin It is too hot. I cannot reach into it. Tänne pitää vetää vettä tai champagnea. totta. Se olisi aika... Hei, tossa oli jotain mitä... Siinä oli The siinä brazier is still... Eikä se tästä. One lens is Bakteeri cracked, probably due to the temperature of the brazier.
These lenses are for myopia. The wearer is short-sighted. With the steam on, I'm unable to see even a few feet away. Voi mennä RP:lle. Right. Okei, se tulee varmaan myöhemmin toi. Sitä pystyy katsomaan. Tai siis siitä pystyy jotain... Olet pystynyt tutkimaan mun mielestä. Siinä on semmonen silmä. Onko se vain juu? Et tutki. I should check this blood sample at Baker Street. Sitä paikkojen kanssa. Key. This key was covered in blood. I should ask Phillips about it. Nyt se huoneen tai oven lukko. There was only one hit from the weapon. It pierced the right eye straight through to the brain. Death would have been instantaneous. Nami. The wound should not have bled so profusely. This pool is rather large. Sää verta. Some dirt or earth. I'll take a sample. Look, Watson. He was wearing a ring. Sormus He puuttuu. very likely removed it before the steam session. Well, the death is very recent, between 30 minutes to 1 hour ago. I think we have found all that we can here, taking into consideration the abysmal lighting. Constable, we have finished with the body. We don't have many leads here. What concerns me is that we still have to find the murder weapon. Mr. Holmes? Please have the body removed without disturbing anything else in the room. All right, Mr. Holmes. I was wondering, Holmes, We do. it's fairly reckless to carry out a murder inside a closed chamber. Why do you suppose they did it? There are a great many possibilities. The murderer was in a hurry, or he is an artist, or a ghost, or he wanted to ensure that I'd be brought in on the case. Sä oot pistänyt sen Probably the latter. Steamin päälle, kun se on You hävinnyt. are ridiculous. Do you know that? Ja murhannut. No ei välttämättä. I'm always wondering what's on your mind, Holmes. It's horrible. I can't talk at the moment. I'm in shock. I don't want to talk. Toi kyllä kuulosti ihan pikkiniltä. No It's ei horrible. So Rodney, he's dead. Can't we speak about it somewhere else? Mä luulen, että sä joudut hakemaan sen champagnea. Ja tutkimaan niitä... Eiku hetkonen, tossa on vaan 3 vaatteet. Champagne. Nyt saa otettua tästä. An ice. Mut se on kyllä varmaan. Vaatteet puuttuu. Niin puuttuu. Jaksit mennä juttelemaan sen pojan kanssa siitä avaimesta. Mr. Holmes? Tai onks tässä vielä Koska jotain? on tupakki. Tai eikö se on kynttä. Öljykynttä. Se on öljy. Voitko sä kokeilla, että näkyykö nyt jotain niinku... With the steam on, I'm Spesiaalisia unable to vaatteita. see even a few feet away. Kuka koski? Täällä on mitään.
What are our options? Mut se examin ei kyllä ollut... Sitten ei tullut vielä vihreätä. Siinä on sit jotain. Mitäs? Niin. Kahvas voi. No, mut ehkä se tulee joskus. G. Newell and Sons, Steam Specialists, Seattle, WA. Amerikoista. Se on vihreä. Noin. The brazier is still burning. The heat here is extreme. Vihreätä siihen ei kyllä ole. We don't have many leads here. How many people have keys to the steam room? We have just the one key for now, which Sir Gregory gave to me. So, this morning you opened the steam room, and then? I put the key inside my desk, but when they called, I couldn't find it. It had disappeared. I don't know where it is. Did you leave the baths at any time, or receive any visitors? No, sir, I did not. X. Morning Telegram. Oli käynyt lähettämässä sähkeen aamulla. Toi bloody key ei oo. Ei, koska eihän se todista sitä, että se on ollut paikalla tai ei ole ollut paikalla koko ajan. You are not telling the truth, Mr. Phillips. You left your work this morning, and you went to the post office, where you dispatched a telegram at around 7:30. But how could you... No, The telegram was for someone in Manchester. Mr. Holmes, it's impossible. Eiku niillä se taskussa se... I'll tell you everything. I left the baths at 7:20. My sister wrote to me yesterday, and she needed a reply, or our mother is unwell. I was away for 20 minutes, and I closed the baths on my way out. Did you receive a reply from your sister? No, she wasn't meant to. I just told her to pawn my old school uniform so that she could pay for the medication. Did you check to see if the key was still in your desk when you returned? No, I didn't. Please, Mr. Holmes, don't tell the police about this. Sir Gregory would give me the sack. I need this job. I see. There is a bottle of champagne on ice in the changing room. Do you have any idea who left it there? There is? Are you quite certain? I didn't pay any attention. Do you believe that it's important? So... Champagne. Mm-hmm. Mr. Holmes, I should like to take the suspects to the yard. You can interrogate them there. Any objections? Wait. Please wait. I need to do something first. Se on edelleen vihreä. No, mutta ehkä siinä ei oo mitään haettavaa siinä. Mä luulen, että voihan se olla, että se... If you have to interrogate me, I'd like to be dressed properly first. Se on sininen. Niin on. The brazier is still burning. The heat here is extreme. I will need something to pick up this melted metal. No nyt se sit varmaan... Item required. Ei kun tää aukeaa tänne kävelee vaan kohta. Tuo edelleen champagne on... Ehkä se ei oo sit champagne, mitä... Kun se oli, siis se olisi ehkä joku pihdit. Tai joku pihtityyppinen. Pihtityyppinen ratkaisu. Löylykivuus. Ei kun toi kivuus, kun toi kauha. Mutta ei, toi ei oo semmonen... sen tyyppinen.
saa irti. Ja sulla ei ole mitään. Tässä ei saa inventoria niissä aikaisemmissa tai edellisessä pelissä on. Mr. Holmes? Hei, tossa oli joku grid. The grid cannot be removed. The weapon is nowhere to be found. Grid. Tuossa on toinen grid. Pääses ei oo The brazier is still burning. The heat here is... Ja tässä ei ole. Siinä on ollut... I found him. I touched his shoulder, thinking that he was just asleep. Olisiko tuo poliisi? Ei se sano mitään fiksua. On niillä joskus ollut. Silloin kun se... Mut siinä on tullut erilainen känkyrä silloin kun se on. No joo, mutta sä voit etsiä myöskin tämän paikan ympäristöstä. Niin luki siellä... Mut me ei pääse kyllä... Ei, kun siinä luki... Ja kun niitä menee suoraan tänne. Muista mikään näistä ovista ei ole auki. Okei. Ei kun se saura. Have you found something interesting? Metsi. Pääsit se tahtoo... Mr. Holmes? Please wait. These baths are becoming sinister. Verenmaku tuu. Aha. Mitäs tossa heti In oikein? here we have the... This area serves as Sir Rodney Bentcliffe's workshop. Tools used by archaeologists in their research. On kello 8. Ei varmaan pidä paikkaa. Niin. Verran se kello on tunti taaksepäin, kun katsoo aina väärinpäin. I will need these tongs. No, sitä saadaan nyt se... Tää on hyvä. Tässä siirtyy tää herätys tässä tuntia aikaisemmiksi. Sitten se on 7. Onko se näyttääkö se suurin piirtein oikealta kello? Joo. No niin. Se on ongelma kun ne viisarit on pyllytty sinne. Find a you. Nää on siis mitä pitää käyttää. Pitää analysoida. Niin. Archaeological findings. Old clay pots with numbers inscribed upon them. Oppa. Next month. Lasit. Ei kiinnosta. Siinä oli vielä se yksi. Oli mennyt sinisen. Eikö niin se... Meillä se otti sen tän jo, mutta ei se ottanut. No täällä on ollut ne kaivaukset. Liittyykö se edelliseen tehtävään, onko siinä he kanssa kaivattu? Kun ne ihmiset, kun ne hahmot jää sinne... Archaeological Kaivos findings. on eri Old kuin clay kaivaus. pots with numbers inscribed upon them. No numeroilla vielä joku. Joo.
kas. Hassua. A glass plate negative is missing. Miten tietää, että puuttuu? Eikä se, että siihen ei vaan ole... Että siinä on ollut kaikki. Että yksi paikka on vapaaksi. Olikohan tossa jotain, koska toi jäi valkoiseksi? Glass plate. Toi. Vielä valkoja, että menen takas. Ei. No, on. Eiku, oh. It is a glass plate negative of an Egyptian statue. Sa on. Vois. Nyt on valkoinen toi. A shape has been cut in the plate. What should be done with it? Ottiko se mukaan se? Otti. Hirveä kleptomaani. Oh! Think we are done here. Katso, jos on kanssa samalla. Tuolta tultiin. Ei, kun... Taas on nyt kynttiä. Pöli kynttiä. My God, are you all right? Pon, I pon, wonder how this could have pon. happened. Yes, it is somewhat treacherous. Fortunately, I am unscathed. To where does this corridor lead? To the frigidarium, the coal room. Barely unscathed and by a very small margin. And treacherous is an understatement. Kylmyshuoneeseen matkaan. Those stones weigh tons. We won't move them. It does not matter. If our investigation requires it, we shall ask for them to be removed. What should we do next, Holmes? Open sesame. Open sesame. Open sesame. Nää vaan seisä möllöttää täällä. Nyt se songs oli siellä. Tätä paini. No, tää on niinku semmonen laita rahaa ja yritä napata. I should analyze this melted metal. I don't want to stay here. I feel ill. No sit ollaan... Nyt ruvetaan olemaan. Hätsi kun tuli samppaania, kun se ei kätty katonut. Ootko mitenpä se olisi hyövännyt siitä? Kauheat tuupilaus. Ei vaan se olisi nyt katonut ne jäät siihen, niin nehän olisi vaan tsup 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 tss. Nyt olisi tullut savua. Niin. Mr. Holmes, Pystyy jäädyttää. No upset. None, Lestrade. Tämä olisi melkein voinut heittää aikaisemmin. On. Mä deduction boardia. Ei ole vielä. Eikö se ole tähän? Mennäänkö Baker Streetin art? Mennään Baker Streetille, niin sit me voi sanoa jotain niistä arvioimaan niitä
Toby. On the sofa for the third time today. Pat. Well, don't be surprised if Watson sits on you again. On the sofa for the third time today. Well, don't... What should we do next, Holmes? Eikö sulla ole muita puheenvuorosanoja kuin tuo sama? Tuo tätisee vaan seistä myönnättävällä ikkunassa. Se. Toi varmaan kartta. Selenite. Pyrite, otherwise known as fool's gold. Selenite. White clay particles. Interesting. According to the color and its composition, I deduce that this sample is white clay. Now, I need to find which area near London this sample belongs to. Kaskas, kun sattuu olemaan tämmönen karttassa. Se sattuu olemaan kaikkein pieniin alueen. No mene sinne, missä se kartalla on. Se ainoa... The sample of dirt belongs to the White London clay region, located near the city of St. Albans. Keskellä. Let us analyze this blood sample. This blood has not coagulated well. It seems very liquid. That is strange. Let us see what is inside it. Hydrogen peroxide will bring any foreign matter to the surface. I must take a pipette and place several drops of hydrogen peroxide. Useampi. Joo. Water. This blood is heavily diluted with water. Siksi sitä on niin paljon. No onks... Niin. This is a piece of metal taken from a brazier. It appears to be silver, but I need to be sure. If it is silver, it will be possible to melt it, since silver's melting point is at around 900 degrees Celsius. Let us compare this sample with a silver penny by testing it with acid. If it changes color to match the result of a reaction with a silver coin, then it is silver. Alkemia. Niin. I must take a pipette. The reaction is the same red stain. It is silver, Britannia silver quality. Tanya. My analysis table. It is useful for my work. Viimeinen analyysi. I'm always wondering what's on your mind, Holmes. Vois ehkä mennä Scotland Yardiin. Deduction bar. Täällä on. No ei nää kyllä auta. Mikä on effective arrival? Kampanja. Mikään ei kyllä kelpaa mihinkään. Tämä nappulma oli painavassa. Ei. X. Seuraavaksi pitää mennä sinne. Archives. Arkivet on täällä. Oh. The Rudney's Draft. Pitää löytää jotain, mikä liittyy vuosilukulta. No kato sen vuoden newspapersit.
Ei, kun newspapersit takaisin. On se right Olla. tappa. 3. 500 Olisiko se per komppani. Aimpi Assianen ja Rodney Penn. Enucleated eye. Unusual position. The hand was tense. Niin. No sehän oli siinä. Ja Roman. Here it is. By the eye he was Punainen. punished, for he saw that he was not worthy. Dreadful. Oliko sulla muita juttuja, mitä sun piti täällä noita evidenssejä? Scotland Yardin viittaa noin 2 euroa. Kyllä, mutta oliko sulla niinku siis todisteita, mitä piti vielä tutkia? Letters. Tää on vanha juttu. This is where I keep my post. No, but still. My archive. I can always... This is where... Täältä on ehkä me luettiin se... Toi on se ekan tehtävä. Ei oli. Miksi se sekä? En mä tiedä, ehkä mä saan vasta myöhemmin sen. My archive. I can always consult with it. My archive. I can always consult with it if need. Se kirjaseen. Tämä oli sun kaikki todistusaineisto. Joku niistä. Vielä yksi ehkä. Okei, niin toi dialogi, ne on molemmat dialogeja. Eli niistä pitää keskustella jonkun kanssa. Javista. Jaa. Nyt ei näe mikä kirja on. Ei niin. Turkeat. Edelleen se sama. Dostojevski. I have been here before. What should we do next, Holmes? Jätkät, hei, muuttakaa teidän elämäntyyli, jos näet täällä samat naamat, niin Muuta itse. Good day to you, Mr. Holmes. vittu hiljaa, ei sulle... Säkin oot aina täällä. Ei et sä oo mun isä.